Hei vaan taas kaikille ja tervetuloa takaisin Kalifornian rikosmysteerien pariin. Mun nimi on Pinja-Mari, jos satuus täällä, tervetuloa kanavalle. Tämä on kanava, missä siis mä kerron joka keskiviikko jotain kamalia rikosmysteereitä täältä Kaliforniasta, missä siis itsekin asun. Eli jos et siis vielä tilaa kanavaa, niin tilaa ihmeessä ja muista laittaa myös ilmoitukset päälle, koska välillä tänne tulee kaikennäköisiä livejä ja ekstra videoita. Tämän päivän video ei nyt varsinaisesti ole mikään tämmöinen murhavideo, mutta yritysvideo, koska te olette tykänneet aina, kun mä oon tehnyt jonkun Nestleestä tai vaikka Disneystä, niin tehdään tänään Mäkkäristä video. Koska Kaliforniahan on oikein tämmöinen pikaruokaketjujen synnyin sija, ja niitä tulee siis edelleenkin kuin sieniä sateella. Kulttipaikan mainetta kaupungissa tällä hetkellä pitää In-N-Out, ihmiset ajaa siis pitkiäkin matkoja käydäkseen vaan In-N-Outissa. Mutta mun kestosuosikki on kuitenkin aina Hi-Ho. Eli jos joskus pääset käymään täällä, niin suosittelen ehdottomasti kokeilemaan Hi-Ho-ravintolaa. Kalifornia on myös ehkä maailman kuuluisimman hampurilaisketjun McDonald'sin synnyinsija. Ja koko Mäkkärin brändihän on nojannut aikaisemmin sellaiseen iloiseen perheravintolatunnelmaan. Mä itse ainakin muistan edelleenkin, että miltä ne pallomeret tuoksui. Mutta heidän historiansa on siis hyvin vaiherikas. Ja siitä onkin tehty siis Hollywood-elokuva nimeltä The Founder, mikä mun mielestä oli tosi hyvä elokuva. Eli jos ette ole nähneet, niin suosittelen ehdottomasti katsomaan sen. Tarina menee niin, että irlantilais-maahanmuuttajaperhe, isä Patrick McDonald, äiti Margaret McDonald ja heidän poikansa 18-vuotias Maurice McDonald ja 11-vuotias Richard McDonald muuttivat Manchesterista Kaliforniaan vuonna 1920. Nämä pojat oli ihan fiiliksissä asuessaan näin lähellä viihdeteollisuuden mekkaa Hollywoodia, sillä he itsekin halusivat elokuva-alalle. Ja tämähän oli siis tätä kultaista 20-lukua, mikä tarkoitti sitä, että valloilla oli suuri lama, mutta tämä ei näitä poikia tai heidän unelmiaan hidastanut. Ja 1930-luvun alkupuolella he ostivatkin oman elokuvateatterin. Elokuva-ala oli kuitenkin suuressa murroksessa mykkäelokuvien vaihtuessa tällaisiin puhuttuihin äänielokuviin, äänellisiin elokuviin, eikä näiden nuorten yrittäjien pieni elokuvateatteri oikein ottanut tuulta alleen. Heidän isällään oli ruokakoju ja pojat usein auttoivat isänsä ja huomasivat, että itse asiassa tällaiselle ruoalle on aika paljon kysyntää, joten he päättivätkin sitten siirtyä itsekin ravintola-alalle. He perustivat grillin, joka myi vähän kaiken näköistä, muun muassa hodareita. Ja tuohon aikaan siis massateollisuuden kehittyessä hinnat olivat tulleet sen verran alas, että monilla perheillä nyt oli ehkäpä jopa ensimmäistä kertaa elämässään varaa autoon. Ja tällä autolla siis tehtiin nyt ihan kaikkea. Sillä käytiin reissuilla, piknikillä, ulkoilmaelokuvissa ja siellä myös syötiin, jolloin kuvaan tulivat tällaiset drive-in-ravintolat, eli siis nämä perheet ajoivat tällaisen ravintolan parkkipaikalle, mistä tarjoilija tuli kysymään heidän autonsa ikkunasta, että mitä saisi olla, ja heille tarjottiin ruoka sinne autoon. Ja siitä nämä McDonald'sin veljekset sitten saivat idean. He perustivat oman drive-in-ravintolan 60 mailia Los Angelesista San Bernardinon alueella sijaitsevalle parkkipaikalle. Ja nämä veljet ei niin kuin lähteneet soitellen sotaan. He pitivät kirjaa ihan kaikesta, kuluista, tuotoista, ja he käyttivät tätä analytiikkaa erittäin paljon hyväkseen. Esimerkiksi monet drive-in-ravintolat tuossa vaiheessa käyttivät oikeita posliinilautasia, aivan kuten perusravintoloissakin, ja nämä pojat huomasi, että no näitä lautasia hajoaa aika paljon, kun niitä nyt viedään tuonne parkkipaikalle, ja ihmiset syö siellä autossa, niin tästä tulee aika paljon kuluja, plus että niiden tiskaaminen myös, se vie aikaa ja rahaa. Niin he korvasivat nämä posliinilautaset ensin paperilautasilla ja lopulta sitten hodaritkin tuotiin ihan vain sellaisissa paperitaskuissa. He kuitenkin kokivat, että he voisivat tehostaa tätä vielä paremmin. Joten he sulkivat ravintolansa ja miettivät, että miten he sais tästä niin kuin todella toimivan. Ja he totesivat, että heidän ruokalista on aivan liian pitkä, joten he lyhensivät heidän ruokalistaansa 15 eniten myytyyn tuotteeseen. He myös rakensivat keittiön uusiksi maksimoidakseen tehokkuuden. Ja he niin kuin suunnittelivat tämän ihan silleen, että he piirsivät liidulla maahan sellaisen keittiön tilan ja sinne niin kuin mukamas kaikki liedet ja
rasvakeittimet ja näin, ja miettivät, mihin he asettelisivat nämä paikat, jotta liikkuminen olisi mahdollisimman helppoa, ja he totesivat, että ehkä olisi jopa parempi, että yksi ihminen aina keskittyisi yhteen asiaan. Yksi ihminen koko päivä paistaa vaan ranskalaisia. Yksi ihminen koko päivä paistaa vaan pihvejä. Että se niin kuin ei tarvitse kouluttaa tekemään kaikkia näitä asioita, kun sä keskityt vaan yhteen asiaan. He myös poistivat nämä tarjoilijat kokonaan. Eli siis nyt tarjoilija ei enää tullut kysymään, että mitä saisi olla, vaan näiden ihmisten tuli itse tulla tilaamaan ikkunasta, mitä he halusivat, ja tämä ruoka sitten tuotaisiin heille autoon. Ja tätä uutta liukuhihnasysteemiä he siis kutsuivat Speedy-systeemiksi, jonka mukaan myös McDonald'sin ensimmäinen maskotti nimettiin. Ja tämä heidän keittiö, miten he olivat mullistaneet tämän keittiön tehokkuudellaan, niin kaikki kilpailijat halusivat saada tämän salaisuuden itselleen. Mutta nämä pojat olivat silleen, että ei tämä mikään salaisuus, tervetuloa vaan katsomaan. Niin muun muassa Burger King ja Taco Bell tulivat katsomaan, että miten tämä homma hoituu, ja he kopioivat sen sitten omiin ravintoloihinsa. Mutta nämä pojat ei mitenkään pitäneet sitä salassa. Nämä ravintolat siis käyttää tätä samaa systeemiä edelleen tänäkin päivänä. Vuonna 1954 tämmöinen piirtelekoneen myyjä Roy Koch asteli sitten näiden veljesten ravintolaan, koska he olivat tilanneet häneltä 8 tällaista piirtelekonetta, mikä oli aika harvinaista. Ja tämä Ray halusikin tietää, että kuka ihme osti nämä koneet, ja hän tuli sitten tuonne ravintolaan ja pääsi itsekin tutustumaan tähän Speedy-systeemiin, ja hän oli aivan täysin vakuuttunut siitä, että tässä on niin kuin todella paljon potentiaalia. Siinä missä nämä McDonald'sin veljekset olivat todella fiksuja pitämään kirjaa ja analytiikkaa, niin tämä Roy Koch oli kierrolla tavalla todella fiksu. Nämä veljet olivat maininneet tälle Roylle, kun hän oli kysynyt, että niin kuin, eikö teillä ole muita ravintoloita, teillä on vain tämä ravintola, niin ne veljet sanoivat, että joo, me halutaan niin kuin keskittyä tähän, että periaatteessa olisi hyvä palkata joku franchisee-agentti, joka niin kuin hoitaisi sitä osuutta sitten meidän puolesta, koska me ei haluta tehdä sitä, mutta me ei ole vielä löydetty oikeaa henkilöä. Niin tällä Rayla alkoi sitten niin kuin raksuttamaan päässä, ja hän mietti sitä, että hänhän myy piirtelökoneita. Ja yleensä nämä piirtelökoneet, ne saattaa kestää jopa 10 vuotta ennen kuin kukaan ostaa uudestaan piirtelökonetta. Mutta jos hän myisi hampurilaisia, niin 1000 ihmiset ostaisi niitä joka päivä. Ja hän päätti ilmoittautua tähän franchisee-agentin tehtävään. Vuonna 1955 tämä Ray oli diabeteksestä, niveltulehduksesta ja kilpirauhassairaudesta kärsivä 54-vuotias mies, jolta oltiin myös poistettu sappirakko, mutta hän koki, että hänen elämänsä on vasta edessä. Siispä Ray perusti oman yrityksen McDonald's System Incorporated, joka siis laskutti McDonald'sin veljeksiä siitä, että tämä Ray etsi uusille ravintoloille uudet tilat ja työntekijät, ja kouluttaisi nämä työntekijät tähän Speedy-systeemiin. Hänellä ei ollut mitään lupaa tehdä mitään muutoksia, eli siis kaiken piti toimia samalla tavalla kuin tämä McDonald'sin veljesten ensimmäinen ravintola. Ja aluksi tämä oli ihan loistava diili tälle Raylle, koska sopimuksen mukaan hän sai jokaisesta avatusta ravintolasta $950, ja sen lisäksi 1,4% provikat ravintolan myynneistä. Ja tämä franchise-mallihan ei ollut tuossa vaiheessa mikään uusi keksintö. Se oltiin keksitty jo 1800-luvulla. Kyseessä on siis 2 yrityksen tai yrittäjän välinen sopimus, missä tämä toinen yritys käyttää toisen yrityksen liiketoimintakonseptia. Nämä veljekset antoivat Raylle luvan avata ensimmäisen ravintolansa Illinoisiin, mihin he, nämä veljekset itse, olivat tehneet sellaisen muutoksen, että siinä oli tällaiset kultaiset kaaret niin kuin molemmin puolin. Mutta muuten kaiken piti olla täysin samanlaista. Tämä Illinoisin tila, minkä Ray oli löytänyt, niin siitä puuttui kellari. Ja tämä Ray koki, että he tarvitsevat sen kellarin, jotta tämä ravintola pystyisi toimimaan kunnolla. Ja hän kysyi tästä näiltä veljiltä. He ilmeisesti sanoivat, että se on ihan ok, mutta mitään ei kirjattu paperille, mikä on aika huono juttu, koska jos tulisi joku konfliktitilanne, niin nämä veljekset voisivat käyttää tätä mahdollisesti hyväkseen tulevaisuudessa. Kun ravintola avattiin, niin nuo kultaiset kaaret olivat siis aivan valtava paikallinen nähtävyys. Sehän oli tosi erinäköinen ravintola kuin mikään muu paikallinen ravintola. Ja tosi monet ihmiset syöksyivät sinne ottamaan kuvia ja tilaamaan ruokaa.
Ja se oli siis ihan menestys. Ja tämä Ray siis työskenteli kellon ympäri. Hän jeesaili siellä keittiössä, hän hoiti tilauksia, hän tarjoili, hän siivosi, hän halusi ehdottomasti pitää se ravintolan siistinä. Että hänellä oli kovat standardit ja todella kova työmoraali. Mistä johtuen hänestä alkoi pikkuhiljaa tuntua, että kun hän työskenteli näin paljon, niin hänen palkkansa ei vastannut hänen työnsä määrää. Ja muutkin olivat siis nyt kiinnittäneet huomiota tähän McDonald'sin ensimmäiseen franchise-ravintolaan. Ja tällaisen toisen franchise-ketjun, jäätelöketjun, kun Tasty Freezy talousvastaava Harry Sonneborn oli huomannut Mäkkärin potentiaalin ja esitteli itsensä Raylle ja sanoi, että hän haluaa tulla työskentelemään Raylle. Raylla oli kuitenkin varaa maksaa Harrylle vain $100 viikossa. Nämä siis maksaa viikoittain palkkaa, koska näillä ei ole minkäännäköistä kassanhallintaa. Mutta tämä ei haitannut siis Raytä ollenkaan. Hän oikeasti uskoi, että luvassa olisi tulevaisuudessa paljon isommat rahat. Joten hän irtisanoutui edellisestä hyvin hyväpalkkaisesta paikastaan ja tuli työskentelemään sitten Raylle hänen talousvastaavanaan. Ja Harry teki todella hyvää työtä. Hänhän siis oli todella kokenut työssään myös ja hän käytti tätä hänen kokemustaan hyväkseen. Joten vuonna 1959 Ray nimitti Harryn yrityksensä toimitusjohtajaksi. Koska Ray ei siis itse halunnut hoitaa noita toimitusjohtajan tehtäviä, hän oli ihan selvästi siis myyjä ja hän halusi keskittyä näiden uusien ravintoloiden avaamiseen. Ja he avasivatkin seuraavan vuoden aikana 18 uutta ravintolaa, joista 9 sijaitsi Kaliforniassa. Mutta koska nämä ravintolat ovat kaukana toisistaan, niin Raylla oli vaikeuksia tavallaan taata se sama laatu, mitä hän oli tehnyt tuolla Illinoisin ravintolassa, eli tässä ensimmäisessä avaamassaan ravintolassa, koska hänellä kesti matkustaa näihin ravintoloihin, hän ei voinut tehdä ympäri vuorokautista päivää siellä, eikä näillä uusilla ravintolayrittäjillä tuntunut olevan oikein niin kuin käsitystä siitä, mitä tämä franchise-sopimus edes tarkoitti. Koska he niin kuin tekivät ihan mitä lystäsi, he saattoivat käyttää ihan eri raaka-aineita ja muuttaa menuita, muuttaa hintoja, jolloin McDonald'sin laatu ja brändi kärsivät. Joten Ray päätti ottaa vähän takapakkia ja miettiä nämä perusasiat uudelleen. Ensinnäkin, se mikä oli Raylle kaikista tärkeintä, oli palvelun laatu ja ravintoloiden siisteys. Ja hän itse koki, että nämä tällaiset kaikista nuorimmat ja nälkäisimmät yrittäjähenkiset ravintolayrittäjät olivat niitä parhaita. Sellaiset, jotka olivat ehkä justiinsa myyjätyylisiä, jotka osallistuivat aktiivisesti ravintolan toimeen, olivat parhaita tähän ravintolayrittäjän tehtävään. Kilpailuhan oli siis lisääntynyt todella paljon sen takia, että nämä McDonald'sin veljekset olivat kertoneet kaikille, että miten tämä heidän tyylinsä toimii. Mutta Ray päätti silti hidastaa tahtia näiden ravintoloiden avaamisessa, mikä tarkoitti sitä, että hän ei niin kuin myöskään tienannut ihan hirveän paljon, itse asiassa vain $3,500 vuodessa. Sehän ei niin kuin hänelle mitenkään riittänyt. Mutta hän päätti, että tämä vielä palkitaan lopussa, tämä hänen vaivannäkönsä ja uhrauksensa. Ja hän halusikin ottaa nämä niin kuin ravintolayrittäjät mieluummin kumppanikseen kuin asiakkaakseen. Hän halusi luoda sellaisen suhteen, että kaikki hyötyvät ja kaikilla on motivaatio pitää tämä ravintola niin tasokkaana, että se tienaa hyvin. Joten he alkoivat yhdessä näiden ravintolayrittäjien kanssa vastoin sopimusta kehittämään tätä speedisysteemiä niin, että jokaisesta McDonald's-ravintolasta tuli pieni tehdas. Ja vaikka tämä Ray oli hidastanut tahtia, niin hänen tahtinsa oli näiden McDonald'sin veljesten mielestä silti liian kova. Koska nämä McDonald'sin veljekset eivät tavoitelleet mitään triljoonia ja imperiumeja, vaan he halusivat vain mukavan elämän. Niin aina kun tällä Raylla oli joku uusi idea, ja hänellä oli usein uusia ideoita, koska hän myös brainstormasi paljon näiden ravintolayrittäjien kanssa, niin nämä Mäkkärin veljekset eivät ole kauhean niin kuin vastaanottavaisia uusille ideoille. Ja heitä ärsytti se, että Ray yritti muokata heidän tapaansa toimia, ja Rayta taas ärsytti se, miten joustamattomia nämä veljekset oli, ja miten vaikeaa heidän kanssaan oli kehittää tätä toimintaa. Mutta kun nämä toiset ei halunnut kehittää sitä toimintaa, ja Ray taas halusi, hän halusi kasvattaa sitä. Koska McDonald's oli alkanut saavuttaa mainetta jo sen verran, että mediassakin siitä alettiin kirjoittelemaan, niin kaikki tällaiset yrittäjähenkiset nuoret ottivatkin nyt yhteyttä Rayhin. Et Rayin ei tarvinnut enää käyttää aikaansa etsiäkseen nuoria yrittäjähenkisiä ihmisiä ravintolaa
päällikön paikalle, vaan he tulivatkin hänen luokseen nyt. Ja Ray halusikin vain hyviä ihmisiä ympärilleen. Hän ei nostanut 8 vuoteen itse palkkaa ollenkaan, koska hän halusi keskittyä siihen, että hän maksaa hyvää palkkaa niille ihmisille, joiden arvon hän näki. Hän siis sai vähän jotain passiivisia tuloja tästä hänen piirtelökonebisneksestä, siitä edellisestä bisneksestä. Eli ilmeisesti jotain tällaista, tiedät sä, vuosituloa aina näistä piirtelöistä, jota joku oli, tai piirtelökoneista, jota joku oli ostanut. I don't know. Ja koska tämä tosiaan nyt tuntui siltä, että me ollaan niin lähellä saada tästä oikeasti iso ja valtava juttu, mutta kun nämä veljekset nyt jarruttaa tätä, ja tämä brändihän on näiden veljesten, että ei he voi niinku ihan tuosta noin vaan lähteä rikkoamaan sopimuksia, niin tämä Harry sai sitten idean, että he perustaisivatkin tällaisen toisen yrityksen vielä tämän McDonald's System Incorporatedin vierelle, joka olisikin siis Franchise Reality Business, eli siis kiinteistöbisnesyrityksen. Eli kun aikaisemmin, kun Ray oli löytänyt jonkun tilan näille ravintoloille, niin he olivat niin kuin vaan vuokraneet tilan maanomistajalta. Mutta nyt Harry ja Ray perustivat yrityksen, joka ostaisikin tämän tilan tämän toisen yrityksen alle, joka vuokraisi tämän tilan Rayn toiselle yritykselle. Ja näissä vuokrasopimuksissa sitten oli vaatimuksia, joiden alla oli pakko muuttaa tätä alkuperäistä sopimusta. Eli näin Ray pystyi saamaan paremman kontrollin ja tekemään periaatteessa mitä halusi vuokrasopimusten puitteissa. Sen lisäksi näihin vuokrasopimuksiin oltiin kirjattu, että tämä kiinteistöalan yritys perisi 8,5% provikkaa ravintolan tuloista. Eli tämä oli nyt aika paljon isompi prosentti tämän Rayn 1,4% päälle. Vuonna 1960 McDonald's oli avannut jo 228 ravintolaa. Samoihin aikoihin Ray tapasi yhden ravintolayrittäjänsä vaimon, Joan Smithin, ja vaikka molemmat heistä olivat naimisissa ja perheellisiä, niin heillä klikkasi heti. Ray päätti välittömästi jättää vaimonsa ja tyttärensä ja kosi tätä Joania. Mutta Joan ei ollut ihan noin nopea liikkeissään. Hän halusi todella miettiä tarkasti, että haluaisiko jättää miehensä ja rikkoa perheensä. Vastausta odotellessaan Ray oli päättänyt, että hän haluaa ostaa nämä McDonald'sin veljet nyt ulos tästä yrityksestä. He jarruttaa liikaa. On parempi, että Ray ottaa nyt kokonaan 100% ohjat. Joten hän kysyi näiltä veljiltä, paljon maksaa, millä te myytte nyt kaiken mulle. Ja nämä veljekset sanoi, että jos sä haluat tämän kaiken, niin se maksaa 2,7 miljoonaa dollaria, joka on nykypäivän rahassa 28 miljoonaa. Et aika iso valuaatio. Raylla ei todellakaan ollut tuollaisia rahoja, mutta hänellä oli Harry. Ja Harrylla oli hyvät suhteet Wall Streetiin, jolloin Ray pystyi saamaan noin ison lainan itsellensä. Ja hän otti sen lainan, koska hän tosiaan halusi tätä. Hän tiesi, että hän saisi kehitettyä tästä niin paljon, että hän pystyisi maksamaan sen lainan takaisin. Hän uskoi omaan tekemiseensä ihan täysillä. Ja kun kaikki olisi ollut selvää, nimi vain paperiin, niin nämä veljet tulivat sitten ihan toisiin aatoksiin. Yhtäkkiä he olivat silleen, että okei, sä voit saada kaiken muun, paitsi tämän alkuperäisen McDonald'sin. Se me pidetään ja me työskennellään siellä. Mutta että kaikki maksaa silti saman verran, vaikka tämä alkuperäinen McDonald's jää heille. Niin lopulta päädyttiin sellaiseen kompromissiin, että nämä veljekset saa pitää sen ravintolan, mutta sitä ei saa kutsua enää McDonald'siksi, koska Ray ostaa McDonald'sin brändin kokonaan itselleen. Eli näiden veljesten piti muuttaa heidän ravintolan nimekseen Big M. Se, mitä tämän jälkeen tapahtui, niin siitä on 2 eri versiota. Virallisen version mukaan veljekset saivat rahansa, Ray sai koko yrityksen itsellensä ja that's it. Mutta näillä veljeksillä on eri käsitys siitä, mitä todella tapahtui tämän jälkeen. Heidän mukaansa oltiin sovittu, että nämä veljekset saisivat edelleenkin 0,5% royaltit kaikista näistä McDonald's-ravintoloista. Ja Ray olisi sanonut heille, että tätä ei voi kirjata tähän kauppakirjaan tai sopimukseen, koska silloin vakuutusyhtiöt velottaisivat häneltä liikaa. Mutta hän suostuu tähän sopimukseen kättä päälle sopimuksella. Eli että Ray maksaisi nämä royaltit pimeänä näille miehille. Ja nämä veljekset tosiaan uskoivat herrasmiessopimuksen pitävän, mutta heidän mukaansa
Ray ei koskaan maksanut heille penniäkään. Mutta koska tästä ei ole mitään dokumentteja, niin veljekset eivät voineet Rayta tästä haastaa, eikä lopulta kukaan edes ole varma, onko tämä versio tästä tarinasta tosi. Ja tässä vaiheessa Rayla oli mennyt niin pahasti kuppinurin näiden veljesten kanssa, että hänestä oli tullut todella pikkumainen, koska hän päätti avata uuden McDonald's-nimisen ravintolan Big M-ravintolan viereen, jolloin kaikki Big M, eli alkuperäisen McDonald'sin asiakkaat, siirtyivät tietenkin tuohon uuteen McDonald'siin, koska se brändi oli heille tuttu ja turvallinen. Ja lopulta nämä veljekset joutuivat sulkemaan tämän heidän ravintolansa. Tämän jälkeen Harry ja Ray yhdistivät nämä kaikki yritykset, mistä syntyi siis McDonald's Corporations, mitä nimeä se mun mielestä kantaa edelleenkin. Ray mainosti itseään McDonald'sin perustajana ja alkoi levittää tarinaa, että itse asiassa tuo Illinoisin ravintola oli koko maailman ensimmäinen McDonald's, mikä on ikinä avattu. Eli hän pyyhki nämä veljekset kokonaan yrityshistoriasta pois. Vuonna 1963 McDonald's teki sitten markkinointitutkimuksen, missä he totesivat, että tuo Speedy-hahmo ei ollut mitenkään tunnistettava. Sitä ei välttämättä yhdistetty McDonald'siin. Enemmänkin justiinsa ne kultaiset kaaret, keltaiset kaaret yhdistettiin enemmänkin McDonald's-brändiin. Joten tämä Speedy-hahmo sai lähteä. Yksi näistä ravintolayrittäjistä oli sitten ehdottanut Raylle, että mitä jos me mainostettaisiin televisiossa. Koska tämä yrittäjä, ravintolayrittäjä, oli jo jonkin aikaa todennäköisesti lastensa kautta seurannut tällaista Bozo Pelle-hahmoa. Ja hänen mielestään tämä Bozo Pelle sopisi hyvin myös McDonald'sin mainostajaksi, koska se oli hyvin tunnettu hahmo ja suosittu lasten keskuudessa. Ja tästä siis syntyi Ronald McDonald. Aluksi tämä hahmo oli tämmöinen pultsarin näköinen ukkeli, jolla oli pahvimuki nenänä, mutta sitä toki sitten kehitettiin koko ajan. Ja tämä Ronald siis seikkaili näissä mainoksissa, missä lie koko ajan, erityisesti siis avaruudessa ja kuussa. Hän myös käytti hyvin paljon taikuutta ja viihdytti näitä lapsia. Mielenkiintoista tässä on se, että Stephen King kirjoitti 80-luvulla tämän It-kirjan, mistä on tehty myös pari elokuvaa. Kyseessä on siis kauhuromaani, missä on tämmöinen pellehahmo Pennywise, joka mun mielestä ihan selkeästi perustuu Ronald McDonaldiin, koska myös Pennywise käyttää täysin samaa saalistavaa vuoropuhelua, mitä Ronald McDonald on käyttänyt yhdessä mainoksessa. Tässä mainoksessa yksi lapsi sanoo Ronaldille, että hän ei saisi puhua tuntemattomille, jolloin Ronald esittäytyy ja sanoo, että no nyt me emme ole enää tuntemattomia toisillemme. Ja tämä It, Pennywise, tekee ihan saman vuoropuhelun siellä viemärissä, tämän viemärin vieressä kumartuvalle lapselle. Ja Mäkkärikin huomasi hyvin nopeasti, miten helppo näitä lapsia on manipuloida. Lapset ovat todella hyvä markkinointikohde. Joten he toivat markkinoille lapsille suunnatun Happy Meal-aterian, koska asiakkaat oli hyvä koukuttaa nuoresta iästä alkaen. Kun McDonald's oli saavuttanut suuren suosion, niin Ray päätti listata sen pörssiin, tehden siitä ensimmäisen listatun pikaruokaravintolayrityksen. Vain viikko tämän pörssijulkistuksen jälkeen Mäkkärin osake nousi 60%, mikä teki Ray Kroc'ista multimiljonäärin. Harry, tämän Rayn oikea käsi, oli kuitenkin alkanut ajatella, että näin aggressiivinen kasvu ei ole ikuista. Että olisi hyvä hidastaa tahtia ennen kuin lennettäisiin liian lähellä aurinkoa ja palettaisiin poroksi. Mutta Mäkkärin pahin haastaja, Burger King, tuli todella lähellä perässä, avaten koko ajan uusia ravintoloita. Eikä Ray mitenkään halunnut luopua pikaruokaravintoloiden ykkössijasta, vaikka laman kylmä koura kolkutteli Yhdysvaltojen ovea. Tämä vaikutti Harryn ja Rayn suhteeseen niin, että lopulta Harry päätti vetäytyä itse pois yrityksestä ja poistua miljonäärinä paikalta, jolloin Ray otti kontolleen myös Harryn toimitusjohtajan tehtävät. Eräänä päivänä hän oli pitämässä presentaatiota uusille ravintolayrittäjille tästä Speedy-systeemistä, kun hän näki yleisön joukossa tutut kasvot. Joan Smith. Joan kertoi Raylle, että hän oli tehnyt päätöksensä. Hän päätti erota aviomiehestään ja naida Rayn. Ray oli saanut kaiken, mitä oli elämältään halunnut. Ja nyt, kun hän oli mennyt naimisiin Joanin kanssa,
hän halusi keskittyä uuteen vaimoonsa ja avioliittoonsa, joten hän päätti nimetä uudeksi toimitusjohtajaksi Fred Turnerin. Fred oli siis aloittanut tosi nuorena poikana hampurilaispihvin paistajana. Ray oli nähnyt hänessä todella paljon potentiaalia, koska tämä Fred oli ollut niin pikkutarkka ja ottanut tosissaan kaikki nämä rutiinit, mitä tuolla keittiössä tarvittiin. Joten pikkuhiljaa Fred oli siirtynyt tehtävästä toiseen koko ajan kavuten tikkaita ylemmäs, ja nyt hänestä tuli koko McDonald's-ketjun toimitusjohtaja. Fredin ensimmäinen tehtävä oli laajentaa McDonald's maailmanlaajuiseksi, missä siis yksikään heidän kilpailijansakaan ei ollut tähän mennessä vielä onnistunut. Raykin oli yrittänyt tätä aikaisemmin, ja hän oli ajatellut, että McDonald'sin menu pitäisi muuttaa sen maan ruokakulttuurin sopivammaksi, mihin se sitten siirtyikin. Mutta tämä Fred oli eri mieltä. Hän oli sitä mieltä, että ei muuteta menussa mitään. Tuodaan tämä kokonainen amerikkalainen pikaruokakokemus toiseen maahan ja annetaan paikallisten mieluummin sit hoitaa se markkinointi, koska heidän markkinoinnissakin on täysin oma kulttuurinsa, että mikä toimii paikalliseen yleisöön. Vuoteen 1974 mennessä McDonald's avasi yli 500 ravintolaa vuosittain maailmanlaajuisesti ja heidän pahin kilpailijansa Burger King oli jäänyt kauas taakse. Globaali business tarkoittaa tietenkin globaaleja ongelmia. Mäkkärihän on itse järjestänyt kaikennäköisiä arvontoja ja kilpailuja tosi pitkään jo. Ja yksi näistä tällaisista kilpailuista oli sitten Monopoly-pelin kanssa tehty yhteistyökilpailu Monopoly-tarroista. Eli Mäkkärin annoksissa oli tyyli jossain ranskalaispaketissa tämmöinen Monopoly-tarra. Ja osassa näistä tarroista sitten oli jonkinnäköinen voitto. Ja nämä voitot saattoivat olla ilmainen hampurilainen, ilmainen juoma, mutta siellä oli joukossa myös esimerkiksi auto, lomamatka ja jopa $1,000,000 käteistä rahaa. Tämä ehdottomasti lisäsi Mäkkärin myyntiä, mutta toi mukanaan myös opportunisteja, kuten henkilö, joka hoiti näiden tarrojen jakelua. Mäkkäri oli siis ulkoistanut tämän tarrojen levityksen ulkopuoliselle yritykselle, jonka turvallisuuspäällikkö, entinen poliisi ja Italian mafian jäsen Jerome Jacobson kuljetti siis näitä sinetöityjä kirjekuoria, missä oli nämä tarrat ympäri Yhdysvaltoja. Kerran nämä kirjekuoret vahingossa toimitettiin Jeromein kotiosoitteeseen eikä hänen yrityksensä osoitteeseen, jolloin houkutus kävi niin suureksi, että hän hyvin varovasti kotonaan avasi yhden sinetöidyn kirjekuoren ja otti talteensa kaikki nämä kalleimmat voitot. Ja hän vaihtoi näiden hyvien palkintojen tilalle sitten ilmaisia juomia ja hampurilaisia ja sen sellaista. Hän tiesi kuitenkin, että hän ei voinut itse lunastaa näitä palkintoja. Se olisi ollut ehkä vähän epäilyttävää. Joten hän alkoi myymään niitä eteenpäin tutuilleen. Muun muassa Colombon rikollisperheelle, eli siis mafialle. Tätä jatkui vuosia. Vuosia ennen kuin kenenkään hälytyskellot alkoivat soimaan. Ja tämäkin tapahtui melko vahingossa, koska tämän rikollisperheen johtaja Jerry Colombo kuoli autokolarissa, minkä jälkeen tämä Jerome oli silleen, että okei, hän oli mun bisneskumppani, mä en halua tehdä teidän muiden kanssa bisnestä, ja hän ei enää halunnut myydä näitä tarroja tälle Colombon perheelle. Eli jännästi tämän jälkeen FBI sai nimettömän vihjeen tästä Jeromeista, ja kun he alkoivat tutkia näitä voittoja ja voittajia, he huomasivat, että suurin osa näistä isoista voitoista on mennyt Jacksonvilleen, Floridaan. Joten FBI päätti tehdä tällaisen salaisen operaation. Ja kun seuraava $1,000,000 voittaja, Michael Hoover, tuli lunastamaan palkintoaan paikallisesta McDonald'sista, niin nämä FBI:n jäsenet sitten esiintyivät reporttereina. Ja kysyivät kaikennäköisiä kysymyksiä, muun muassa, hei, mistä sä ostit tämän voittotarran sisältävän McDonald'sin aterian, jolloin tämä Michael keksi jotain päästään, ja kun nämä FBI-jäsenet olivat sitten menneet muualle, niin tämä Michael oli soittanut nopeasti puhelun, missä hän mainitsi Jeromein nimeltä, ja sanoi, että hahaha, se meni läpi se mun valhe. Hän ei ehkä tajunnut sitä, että FBI kuunteli tätä puhelua, ja lopulta 50 ihmistä otettiin kiinni tästä petoksesta. Jerome sai 3 vuotta vankeutta ja $1,000,000 laskun maksettavakseen. Tämä petos oli siis kestänyt vuodesta 1988 vuoteen 2001 asti, jolloin McDonald's oli antanut $24,000,000
näille huijareille. Ja totta kai Mäkkärin asiakkaat, jotka olivat tulleet ostamaan näitä aterioita toiveenaan $1,000,000, olivat aika pettyneitä. Joten Mäkkäri yritti sitten paikata tätä jakamalla randomisti joillekin kuluttajilleen $26 miljoonaa. Eli loppujen lopuksi Mäkkäri menetti tässä jupakassa yli $65 miljoonaa. Tämä ei kuitenkaan ollut skandaaleista suurin. Nykyään hän lähestulkoon jokainen meistä rinnastaa McDonald'sin epäterveellisyyteen, mutta näin ei kuitenkaan ole aina ollut. Ihmiset olivat yrittäneet jo vuosia haastaa McDonald'sin oikeuteen siitä, että he kokivat, että nimenomaan McDonald'sin ruoka oli aiheuttanut heille ylipainoa ja erinäisiä terveysongelmia. Mutta koska tästä ei ollut olemassa minkäännäköistä kunnollista tutkimustietoa, niin nämä ihmiset eivät onnistuneet näissä heidän lakihaasteissaan. Joten vuonna 2004 tämmöinen dokumentaristi Morgan Spurlock päätti toteuttaa tällaisen empiirisen kokeen syömällä pelkkää McDonald'sia aamusta iltaan 30 päivän ajan. Ja hän dokumentoisi sitten kaiken. Kun tämä hänen kokeensa eteni, niin hän oli täysin aliarvioinut, miten suuri vaikutus McDonald'sin ruoalla oikeasti oli hänen terveyteensä. McDonald's hän tuolloin myi sellaisia superannoksia, jotka oli tosi isoja annoksia, joten tämä Morgan oli silleen, että no totta kai mä syön aina sen isoimman annoksen. Tämän haasteen lopussa tämän Morganin paino oli noussut 12 kiloa, siis 30 päivässä. Hänen kolesterolinsa ja verenpaineensa olivat aivan huipuissaan, ja hänen mielenterveytensä oli myös mennyt tosi huonoon kuntoon. Hänelle diagnosoitiin masennus. Sen lisäksi hänen sydämensä alkoi oireilla. Ja tästä tosiaan hänen ihmiskokeestaan tehtiin dokumenttielokuva The Super Size Me, joka sai Oscar-ehdokkuuden ja se tuhosi McDonald'sin maineen. Puoli vuotta tämän dokumentin julkaisun jälkeen McDonald's sitten poisti nämä heidän superannoksensa, eli nämä valtavat annokset pois listaltaan kokonaan. Ja he aloittivat tällaisen mainoskampanjan, missä tämä Ronald McDonald kannustaa kaikkia liikkumaan. Ja siis lapset olivat edelleenkin heidän markkinoinnin kohteitaan, he ei siitä luopuneet. Vuonna 1960, kun McDonald'silla oli vähän päälle 200 ravintolaa, niin Yhdysvaltojen ylipainoindeksi oli tuolloin 13%. Tänä päivänä tuo luku on 40%, eli lähes puolet yhdysvaltalaisista on ylipainoisia. Tämä luku on siis kolminkertaistunut. Toki roskaruoka ei ole ainoa tekijä, mutta uskon, että roskaruoka on iso tekijä tässä. Ja pari kertaa nyt olen maininnut tämän Ronald McDonaldin. Hänhän on pyörinyt tässä mukana vuodesta 1963 asti. Mutta häntähän ei ole hetkeen näkynyt. Mä en tiedä, onko kukaan kiinnittänyt huomiota. Ilmeisesti Ronald McDonald eläköityi vuonna 2016, koska hän oli menettänyt yhteyden lapsiin. Lapsia ei enää kiinnostanut avaruusmatkat ja taikatemput, koska heillä oli pelejä ja muuta elektroniikkaa. Mutta Ronaldiin liittyy kyllä monia muitakin hämmentäviä juttuja, jotka saattoivat vaikuttaa hänen varhaiseen eläköitymiseen. Monet salaliittoteoreetikot uskovat hänen tehneen kulttimerkkejä näissä mainoksissa, yrittäessään houkutella näitä lapsia hänen roskaruokakulttiinsa. Monet ovat myös miettineet, että koska tämä Ronald, hänellä oli hirveä hinku koko ajan mennä kuuhun, että oliko tällä kuulla jotenkin isompikin merkitys. Myös tämä Stephen Kingin Pennywise oli kotoisin avaruudesta, ja hän siis söi lapsia. Joten monet on miettinyt, että oliko Ronaldin piiloajatuksena lihottaa näitä lapsia omiin käyttötarkoituksiinsa. Jotkut ovat historian saatossa raportoineet näiden Ronald McDonald-patsaiden jopa puhuneen heille, ja että tämä pelottava pelle lymyilisi jossain noissa pallomerissä odottaen pahaa aavistamattomia lapsia. Eli hänestä alkoikin pikkuhiljaa muodostua melko pelottava hahmo. Mitä ei tietenkään auttanut se, että sarjamurhaaja John Wayne Gacy oli myös päättänyt pukeutua pelleksi houkutellakseen lapsia. Ja vuonna 2016 tällaisia todella hämmentävän pelottavia pelleen pukeutuneita kriippareita alkoi ilmestyä metsien laidoille, koulujen lähelle. Mä en tiedä, mikä nettitrendi tääkin oli. Ja totta kai me suomalaiset olemme myös vaikuttaneet McDonald'sin brändin pilaamiseen. Ei yksi, vaan kaksi kertaa. Vuonna 2011 tällaiset hiihtomaskeihin sonnustautuneet ruoka-aktivistit päättivät käydä varastamassa yhden Ronald McDonald-patsaan helsinkiläisestä McDonald's-ravintolasta. Sen jälkeen he latasivat YouTubeen tällaisen videon,
missä he vetivät pussin Ronaldin päähän ja sanoivat pitävänsä tätä panttivankina, kunnes McDonald's vastaa heidän kysymyksiinsä. Ja jos McDonald's ei vastaa, niin Ronaldille käy huonosti. He halusivat kysyä McDonald'silta, miksi McDonald's ei käytä eettisesti tuotettua lihaa, miksi he eivät yritä aktiivisesti hillitä diabeettista ja ylipainoa, ja miksi McDonald's ei ole avoin tuottamansa kierrätyskelvottoman jätteen määrästä. Kun McDonald's ei vastannut heille mitään, he latasivat seuraavan videon, missä he giljotiinillä teloittavat Ronald McDonaldin. Toinen suomalaisten aiheuttama skandaali oli suomalaistaiteilija Jani Leinosen teos. Se oli veistos, missä Ronald McDonald on ristiinnaulittu, ja tätä teosta kutsuttiin siis McJesusiksi, eli Mac Jeesus. Kun kristityt vetivät tästä valtavan herneen nenään, niin tämä teos jouduttiin lopulta poistamaan näyttelystä, mikä on vähän ikävää. Tässä meni nyt sitten ilmaisun vapaus, ja muutenkin analogia oli ihan loistava. Ja totta kai siis McDonald'sin kriiseihin liittyy paljon muutakin, kuten huonoja työoloja, huonot palkat, epäeettiset toimintatavat, aivan kusetus nolla sopparit. Mutta kukaan näistä alkuperäisistä McDonald'sin perustajista ja kasvattajista eivät olleet näkemässä näitä skandaaleja. Nimittäin melko ironisesti kaikki kuolivat sydäninfarktiin. Nämä McDonald'sin veljekset kuolivat vuosina 1971 ja 1998. Eli toinen kuoli vain 69-vuotiaana. Tämä Ray Kroc kärsi alkoholin liikakäytöstä, minkä seurauksena hän sai aivohalvauksen vuonna 1980 ja kuoli itse 4 vuotta myöhemmin 81-vuotiaana. Hänen nettovarallisuutensa tuolloin oli $600 miljoonaa. McDonald's on tänä päivänä yli 200 miljardin dollarin yritys ja yksi maailman 50 suurimmasta yrityksestä. Heidän tulevaisuuden tavoitteenaan on lopulta luopua kokonaan ihmistyövoimasta ja korvata kaikki, mitä siellä on, roboteilla ja tekoälyllä. Ja tähän loppuun vielä Mäkkärin mainos, missä olen itse esiintynyt vuonna 2019 ennen muuttoani Yhdysvaltoihin. Jos YouTube ottaa multa tästä hyvästä nyt sitten mainokset pois, niin te tiedätte mitä tehdä. Nähdään siis taas ensi keskiviikkona, ja nyt se on mun puolesta. Moikka! Sopivasti tulinen. El Maco Deluxe. Taltuttaa kovimmankin nälän.